Moi! Tervetuloa Siinan taikastudioon. Tänään vietetään musiikin tuntia, mutta myöskin matematiikan tuntia. Niin, mulla olisi täällä tämmönen laskutoimitus. 5 miinus 1. Vähennyslaskua. Ensin on 1, 2, 3, 4, 5. Sitten kun siitä vähennetään 1, niin montako jää? 1, 2, 3, 4. Aivan. Tulee 4. Sitten 4 miinus 1 on 1, 2, 3. Joo. Ja 3 miinus 1 on 2. Niin. Oho, tulipas vänkyrä 2. Ja 2 miinus 1 on 1. Ja sitten kun 1 miinus 1 on 0. 0. Ei jäänyt yhtään mitään. Mulla on muuten tästä aiheesta myöskin laulu. Se liittyy tähän sammakkolampeen. Jos laulu on sulle tuttu, niin tuu vaan heti mukaan tai heti kun se tarttuu. Pistäpä 5 sammakkoa tänne näin. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pientä sammakkoa istui lammen kaislikossa syöden herkkuötököitään nam nam. 1 lampeen hyppäsi näin olansa viilensi, jäi 4 sammakkoa kaislikkoon. Quack, quack. Niin, nyt kun oli 4 ja siitä vähennetään 1, niin montako jääkää? 3. Niinhän se oli juu, 4. 4 pientä sammakkoa istui lammen kaislikossa syöden herkkuötököitään nam nam. 1 lampeen hyppäsi näin olansa viilensi, jäi 3 sammakkoa kaislikkoon. Quack, quack. 1, 2, 3. Ja sieltä kun hyppää 1 uimaan, niin montako jää kaislikkoon? 2. 3 pientä sammakkoa istui lammen kaislikossa syöden herkkuötököitään nam nam. 1 lampeen hyppäsi näin olansa viilensi, jäi 2 sammakkoa kaislikkoon. Quack, quack. Ja kaikki uimaan! Sammakkoa istui lammen kaislikossa syöden herkkuötököitään nam nam. 1 lampeen hyppäsi näin olansa viilensi, jäi 1 sammakko vain kaislikkoon. Quack, quack. No mites sitten kun tää viimeinenkin hyppää uimaan, niin montako jää kaislikkoon? Ei yhtään 0. Pääsetään sekin. 1 pieni sammakko istui lammen kaislikossa syöden herkkuötököitään nam nam. Se lampeen hyppäsi näin olansa viilensi, ei jäänyt sammakkoja kaislikkoon. Quack, quack. Ei jäänyt muuten yhtään sammakkoa kaislikkoon, kun kaikki hyppäs uimaan. Ja nyt tulee muutama Siinan vinkki. 5 sammakkoa lauluun. Niin. Matemaattisia tehtäviä pystyy laulun avulla tekemään. Tässä mulla nyt oli vähennyslaskua, miinuslaskua. Sitähän voidaan tehdä pienempien lasten kanssa sitten sormilla, kun ei vielä tunneta numeroita. Voidaan tehdä tämmönen askartelu. Aikuinen lasten kanssa on kaislikkoa, lammikkoa, mutta lammikko voi olla ihan hyvin vaikka huivi tai kangasta tai paperia, kartonkia.
Lammikko voi olla myöskin joku laatikko, pesuvati, ämpäri, kori, mitä vaan ikinä keksittekään. No, sitten ne sammakot. Sitä voidaan leikkiä pöytäteatterina tai erilaisin pehmoeläimin. Mulla tässä nyt on ollut omassa opetuksessani sammakkosorminukkeja, mutta ne voi olla myöskin palloja, ihan mitä vaan, mitä pystyy laskemaan. Ja jos teillä vaikka päiväkodissa tai kotona on jotain, mitä riittäisi kaikille, niin ainahan se hauskempaa on, jos on vaikka 5 hernepussia tai palloa, mitä sitten heitellään sinne vuorotellen, kun lauletaan Yksi lampee hyppäsi. Niin tulee sitten harjoitettua. Siinäkin monenlaisia taitoja, on monenkokoista palloa. Ne voi olla vaikka tämmöisiä rakennuspalikoita ja siellä sitten jokaisella lapsella on vaikka 5 palikkaa ja laulun aikana sitten laitellaan näitä palikoita vaikka päällekkäin ja katsotaan, että minkälaisia sammakkotorneja sieltä sitten syntyykään. Mutta yksi motorinen harjoite on myöskin sitten sanomalehti. Jokainen lapsi saa sanomalehden ja päästä harjoittelemaan tätä repimistä niin, että jokainen lapsi saa repiä 5 suikaletta ja sitten myöskin opetella joko 1 tai 2 kädellä ruttaamaan se paperi tollo tämmöiseksi tolloksi palloksi. Ja näitä kun on 5, niin näitähän pystyykin sitten heittelemään laulun aikana. Yksi lampee hyppäsi. Ohi meni. Yksi lampee hyppäsi. Istutaan vaikka piirissä ja se lammikko on siinä keskellä tai jossain, mikä se sitten paikka teillä onkaan. Vaihtoehtoja on vaikka kuinka paljon tämänkin laulun ympärillä, mutta tietysti perinteinen ja helppo on se, että jokaisella on ne omat leikkivälineet tässä omasta kädestä tulossa mukaan, niin ei tarvitse mitään näitä välineitä, mutta tätä yhtä laulua pystyy siis monipuolistamaan erilaisin leikkimistavoin ja niiden leikkivälineiden avulla pystytään sitten tekemään ja vahvistamaan lasten eri motorisia taitoja. Keksikää itse lisää. Mitähän te keksittekään?